그런 것도 없는데. näitähän on pitkin joka paikka täysin. Eikä ole. Ei kato nyt. Mikä toi on? Onko tuo nyt 근데 tähkö se on se paikka? 놀랐어요. 성공하지 않은가 봅니다. 아 무덤 뷰. 저기 무덤이 보이는 아 거야. 무덤 뷰야 무덤 그러네. 뷰. 와. Mikä toi on? Onko tuo nyt tähkö se on se Se paikka? hauta. Siis Se on se. Vautsi. Kaivetaanko siellä uusia hautoja? En mä tiedä. Oisit sä siellä pienemmillä. Jaa, niin on tavallista. Enpä olisi uskonut, että ravintolan pöydästä hautaa näkee. Joo. No joo, mä luulin, että sä viet vaan meidät johonkin tylsään ravintolaan No istumaan. en tietenkään. En mä nyt ole niin... 어머 역시 센스쟁이 딸. 네. 이렇게 행복해 보이. 너무 행복해 보이신다. 아니, 진짜 관심이 많으시네요. 이렇게 표정이 바뀔 수가 있나? Tietenkin. Ei, mut kyllä nyt... 자, 메인 메뉴. 생선도 나왔다. 고등어 자반인가? 감사합니다. 와. 불고기. 맛있겠다. 야, 저렇게 주는구나. 가야겠는데? 오. 아잘 구웠다. 네. 아잘 구웠다. 얼마나 맛있었을까? 고등어. 아, 감사합니다. 왕릉을 보고 있으니까 또 음식도 뭐 수사상처럼 나오네요. 오, 약간 진짜 왕의 상 같아. 네. 제가 먹는 방법 알려드릴게요. 아, 네네, 감사합니다. 밥을 여기다 넣으시고 Ja ottaa tuolta noin ruuat. 네, 이렇게 하고. 수돗물을 이렇게 부으셔가지고 네. 저거는 나중에 아 저거 해야지. 이것도 지금 처음 보시는 거지, 같은- 어머님은. 저게 너무 좋은 게 저기 살짝 그 들어가 있는 불고기 같은 것들 숭늉 먹을 때 걸리면 너무 좋아. 맞아. 감사합니다. 감사합니다. 직원분도 Kaikista 찍으시고. miehistä pitää ottaa yksi kuva. Joo. Tää pointti on se, että sun pitää ottaa ne pois sieltä, jotta me voidaan kaataa toi vesi sinne. Ja sitten te saatte nauttia viimeiseksi korealaisen jälkiruuan. Oho. 누룽지. 그치, 맞아요. mikä on siis 디저트예요. 어, 뭘 얘기하는지 우리 알죠. Niin. on vaan hirveän vaikea nyt sit lihoja saada sit ylemmäs. 그래서 참 잘 드셔, 한식이나 우리 한국 음식을 좋아하셔. 맛있겠다. No, mitä? Miten se maistuu? Tämä on hyvä pulkuki. Kastiketta tai jotain semmoista, että... Mut kyllä se tosi hyvin sopii tähän. Onpa hyvää. 아, 불고기면 웬만하면 실패하지 않아요. 아유, 그럼요. 아우, 저기다 싸 먹는구나. 싸가지고. 야 저기다 오징어 젓갈 해가지고 먹으면 맛있겠다. Toi on ihan hirveän hyvä. Pystytkö syömään Kimi? Pystytkö syömään Kimi? Tuotako? Niin. Niin. No, mä en merenpohjasta välitä niin hirveästi, mutta... 김안 비린데? 아, 김이 비릴 거라고 생각하시는군요. 근데 뭔가 유럽에서는 김은 보통 쓰레기라고 생각해서 웬일이야. 웬일이야. Mulla tulee tuosta aina mieleen, että merenpohjasta kaapii kivenpinnasta ja sitten panee ruuan. pistät menemään. Siis toi oli ihan hirveän hyvä, mun on pakko sanoa, että tää ei oo. Voin mä nyt yhden maistaa. Pistät menemään. Eli voi tähän Kimiin niin laittaa just tätä bulgogia. Mä tiedän, että tää on varmaan tohon tubuun normaalisti, mutta tääkin maistuu hyvältä. Siihen sai enemmän. Ja siihen voi lisätä just niin kun, tää on chokkar meidän kielellä. Laita suku auki. 잘했어요, 잘했어. 진짜 좋아하실 것 같아. 아빠는 딸이 하는 건 다 받아줘요. 그러니까 이뻐 죽어. 그렇죠. 오, 괜찮다니까요. No? Mun mielestä se on ihan hirveän hyvää. 반응이 쏙. Mun mielestä se on ihan Tää on hirveän hyvää. hyvää. Eikö se ole ihan hirveän hyvää? No maistuko se merenpohjalta? Tuo maistuu, mutta tämä muu sitten korvaa sen. Joo. Eikö se ole jotenkin tuo, jos laittaa tätä mukaan, niin sit siinä tulee semmonen niinku särmi ja tuo sen bulgogin pehmeyden paremmin esiin. 살을 빼셔야 돼요. 아, 맞아. 한의원에서 그렇게 얘기했었죠. Veden antimia, mutta hyvä. Mut sä et pysty paljon tätä syömään. Laitetaan tää niinku olevina.
살을 빼셔야 돼요. 고생하게 나는군요. 밥도 안 드시면 어떻게 이제? 탄수화물 적게 드셔야 되니까. Ei, älä sotke siihen mitään. No niin, laitetaan näin. Ei kun minä Ootko syötän sä pessyt sinut. kätes? Minä olen pessyt käteni. Totta kai, minä kävin just. 이제 왔어. 아니 아까 그럼 아빠 드실 때 얘기를 하셨어야지. Niin. No, hyvä maku, oikein hyvä. Onko hyvä? On. Mitä jos välillä hymyilisit, kun sanot, että on hyvä maku? tämäkin 웃어볼게요. Erittäin hyvä maku. 귀여우셔. 이게 원래 핀란드 사람들이 행복할 때도 되게 표정이 없어요. 어, 진짜? 그래가지고 원래 외국인들 많이 이제 우회를 해요. 아, 기분이 안 좋다고. 근데 오히려 너무너무 웃고 그러면 너무 가벼워 보인다. 그렇게 알고 봐야 되겠다. 네. 우리 뭐 표정으로만 판단을 하는 거니까. 그렇지, 우리는 막 웃거든. Tässä on tosi hyvä maku tässä bulgokissa. Semmoinen niinku hienostunut. Hienostunut maku. Tää on semmonen niinpä hyvä mieto aamupäivän ruoka. Ja mä tykkään tästä. niinpä siinä onkin. Mieto aamupäivän. Ja mä tykkään tästä lihan koostumuksesta, että siinä ei ole mitään semmoisia isoja, no eihän bulgokissa muutenkaan ole mitään valtavan isoja paloja, mutta tää on niinku vielä tämmönen niinku hienonnettu tai jotenkin, mitä se on, kun on murskattu. Se on tosi hyvä. Helppo syödä. 야, 어머니는 맛없게 드신 게 없어요, 사실. 맞아. 처음에만 이러지 다 맛있게 맞아, 드셨어. 행복 지수는 엄마가 제일 높으신 것 같아요. 그렇죠. 예, 기대치가 많지 않으시기 때문에. 맞아, 그렇죠. 예. Sähän tykkäät kalasta. 아 드디어 생선. 아우 이거는 고등어 구이는 몸에 좋죠. 네. Tää on suomalaiselle jotenkin niin outoa, kun 왜? meillä... 이렇게 이상해? Mutta silloin kun on suomut, niin ne yleensä tosiaan rapsitaan pois ennen kuin sitä ruvetaan tekemään. 저 비닐이 바삭하다고. 맛있어. 네. 아 여기는 그런 비닐을 다 제거해요. 제거해놔. 핀란드 분들은. Pystyisit sä ottaa tästä hetken kiinni ja niinku haukasta. Hetken kiinni ja niinku Oot sä pessyt kätees? 아, Ei ole mitään, 청결을 mitä minä 무지하게 pesen 강조하십니다. Oon minä tällä viikolla pari kertaa. 이번 주에만 두 번. 상당히 많이 씻은 것 같기도 하고. Älä syö sitä kuorta. Miksi sä syöt sen just sen joku kotilo siinä päällä? 껍질이 얼마나 맛있는데. 저기가 제일 맛있는데요, 어머니. Eikö se mitään kotiloa? Musta siinä oli joku. Maistaako se miltä? Ja grillattuna, kun minä en mitenkään ole innokas kalasyöjä, mutta tämä on hyvää. No niin hyvä. 아, 아직도 심각합니다. Kypsä. 익은 거니? 나 정말 익은 거야? 엄마 정말 생각보다 Täysin 소심하시네. syötävä. 네. Harvoin kala näin hyvälle maistuu. Harvoin kala näin hyvälle maistuu. En mä tiedä, mä voin maistaa ihan mistä kohdasta tahansa. Annan sun 네. 자, annan 고등어 sulle 시도해봅니다. täältä. Pienen. 고등어에 mihin mä laitan 빠졌을 sen? Ei 텐데. me laiteta, kun me laitetaan se sun suuhun. Ota pieni pala. 그 작은 걸로 Koen 달래. tästä lisää, kato. Mä vähän sen... Tässä ei kyllä ruotoja juuri. Ei siinä hirveästi, se on 어떤 sen takia 표현이 helppo tota 나올까? syödä. 엄청 좋아하실걸 또. Hyvä. Hyvää suolaa. 이거 봐 이럴 줄 알았어. 놀라지도 않아 이제. 그럴 줄도 알았어. 내가 본 목사님 중에 믿음이 가장 없어. 아무것도 믿지 않아. Jos sä saat mulle vielä sitä kalaa, niin Tää kala on ihan hirveän hyvä. Pitääkö tätä tilaa lisää? mitenkään. Niinpä. Ota mä laitan vähän lähemmäs. Ota tähän. Jos mä laitan Niin, laita sä tähän siitä. näin. Joo. 엄마 듬뿍 담아드려. 네. 응, 그래야지. 살코기로. 그럼. 제일 좋아하셨어요. 그래요. 얼마나 살이 부드러운데. 아니 뭐 껍질 안 드신다면 뭐 지느러 막 빨아. 지느러미 먹지 말라더니. Sä tykkäät tästä kalasta niin paljon. No se on jännä, että nyt et ole vielä ennen näin paljon pyytänyt, että laitapas lisää niin kuin mitään. Se on pehmeitä ja maukasta ja joo, tää on mulle niinku sopivaa. Pitäisikö ottaa, ei kun jos mä otan sen vaan tähän meidän eteen, niin... Ota joo, se olisi hyvä ratkaisu, niin onkin. Siitä me saadaan itse Saat ottaa. itekin ottaa. Sulla menee aika tohon, kun sä sitä mulle ammennat. Mäkin aina yleensä laitan, ei sielläkään määrätä, se on suositus. 아, 좋아. 완전 성공했다 이번에. 오, 음식 대접.
Ei tätä makrillia mistään saa tietenkään Suomessa, vai saa ostaa? Saa niitä hallista ainakin. Eikö sä vois joskus käydä kipasta ostamassa ja laittaa meille? 야, 오늘도 뭐 이렇게 좀 안 먹겠다. 이게 뭐냐. 항상 그러셔. 경계 많이 하시다가 드시는 건 질질 드세요. 아 근데 진짜 우리 엄마 같은 경우도 해외 가면은 뭐 하면은 막 먹다가 나중에 아 물이 제일 맛있다 이럴 때 정말 갑자기 기분이 싹 나빠져. 그래 좋은데 어쨌든 뭐를 좋은데 안 모시고 가려고 드시더라? 그러는데. 맞아. 왜 그러는 거야? 예. 그 해외 가면 입맛 잘 맞으세요? 밥을 좋아하지 않기 때문에 해외 가면 정말 행복해요. 아 진짜. 저희가 와우. 네. 한 10일 정도를 이탈리아를 갔었어요. 진짜 한 5일 정도 저도 양식을 좋아하거든요. 한 5일 6일 되니까 물리는 거예요. 물리지. 엄마가 계속 파스타를 진짜 너무 좋아해서. 근데 심지어 우리 매형도 이탈리아 사람인데 이제 그만 먹고 싶다고. 근데 엄마 계속 파스타를 먹어가지고. 야, 이 어머니 대단하시다. 그리고 우리도 해외에 가서 좀 과감하게 시도해 볼 필요가 있어요. Ai sä sait syötyä kaiken. 다 드셨어. 아빠 다 드셨다. 어쩜 이렇게. 저거 포크로 다 드신 거예요? 그러니까 숟가락도 아니고. Tämä on hyvä pulkki. 어쩜 이렇게 잘 드실까? 어머. 진짜 맛있으신가 보다. Syötyä. Tietysti. Enkä mä tommoset pulput. 예. Miten sä näitä raskit meille tilata? No kun ette te ole täällä niin usein. Ei, mä teen sen 2 vuotta töitä, että voin teitä 4 päivää kestitä. 1년 동안 일해서 4일 동안 대접해준대. 그래 맞아. 엄마 아빠 그러게요. 그 마음이 참 흐뭇하시겠다. 고맙습니다. Hän kerkii aina puolessatoista Kyllä se vuodessa. lähettää meille jonkun laskun varmaan. Kyllä se lähettää meille jonkun laskun varmaan. Niin, tai sitten se sanoo, että voinks mamma käyttää sitä sun rinnakkaiskorttia? Nyt mulla ei ole tänään yhtään nyt ruokarahaa. 예, 계산서 보내래야. 너무 윤리를 잘한다 엄마가. 엄마 얼마 좀 보내. 이렇게 보낼 것 같아서. 그때 너무 썼어, 엄마. 아, 우리 가족이 농담이 좀 과하네요. Tänään yhtään nyt ruokarahaa. Ei, teitä voi sitten kestitä, kun te olette haudassa. No että ei. kyllä nyt kannattaa. Niin, mutta laita meille tommonen sitten tänne muistomerkki. Mutta laita meille tommonen sitten tänne muistomerkki. Pehmät kummot kyllä. 저런 무덤 해줘. 야, 저런 무덤 해드리기 쉽지 않은데. Täytän kaikki toive. Ja samaan tommoseen kumpareeseen. Niin. Samaan kumpareessa. Niin. Niin siis molemmat teidät yhdessä. Niin. Voi ihana ajatus, että te ette halua olla erossa kuolemankaan jälkeen. No ei me suostuta. Me 원래 jatketaan yhdessä. 핀란드에서도 그렇게 지금 준비 중이십니다. 아 그렇구나. Niin, pitäisikö meidän nyt kokeilla tätä nurungji, eli siis kun tämän 와, avaa. 난 이게 탐난다. 이게 나 탐나. 지금 먹고 싶다 저거. 아유. 여기다가 젓갈까지 올려서 젓갈 살짝 먹으면 올려가지고 와. 김 살짝 올려서 이렇게 눌러서 축축축 해서. Pointti on se, että kun sinne laittaa sitä kuumaa vettä, niin kaikki ne riisit tuolta niinku reunoiltakin, niin sit irtoo. Ja sit se on ihana syödä. Sitä syödään noin vaan, mä ajattelin, siellä laitetaan jotain. Jotenkin on hyvä lopetus aina niinku ruoalle. Ihan rehellisesti sanottuna mä en ole ihan varma, että minkä takia korealaiset tekee tätä. Mut anyway, se on juttu ja halusin sen teille. Ja se helpottaa tiskarin työtä. Se on se. 근데 그것도 진짜 Ne on halunnut 깨끗하게. laittaa Tiskarit on keksinyt tämän jälkiruuan. 이거는 진짜 어르신들이 너무 좋아하시죠. 메뉴 선택이 아주 Ja 탁월했어요. sit se voi olla aika yllättävän mieto. Tässä ei tosiaan ole suolamakua ollenkaan, joo. Pitäähän tää maistaa. Joo. Tänne pari paperia muuta. Ne on vähän niinku keitto. Niin. Vatsa vielä vajaaksi, niin mä ymmärrän kyllä sen, että sit Sillä se voi täyttää. täyttää, joo. Sillä täyttää. Mutta kyllä täällä tulee näköjään, kyllä tulee täyteen myös ilman leipää. Niin, että kyllä niin sillä Ei se ihan välttämättä. 우리가 밥을 먹어야 배가 부른다고 생각하는 거랑 똑같은 거예요. Tosi rikas niin tää ruokakulttuuri täällä. Joten nyt, ootteko valmiita? Joo, kyllä tässä vähitellen. Kyllä, ainakin vatsan puolesta. No sit voidaan sanoa, että Charmo Hossum niitä ja sit lähtee oikeesti oppimaan siitä Oliko se hautauskulttuurista. Salmo Kossomnida? Kyllä. Voidaan kaikki, Kari voi kokeilla kans. Salmo Kossomida. Salmokossa mitään. Jee!